Ei mä opin 10 sormijärjestelmässä kirjoittaa. Vittu, minne päin mun pitää mennä? Nyt pelaa hauttia. Mä en pelkää pelejä valitettavasti. Mä fann se vittu portti! Vittu kyllä. Kui saatana mikä kuorana siellä. Miks? Mä pelasin Hauntia 2 vuotta sitten. Silloin se oli, musta tuntuu, että siinä oli semmonen Slenderin näköinen Enderman, joka juoksi täältä. Mikki paska. Mä näe sitä pusipäätä. Kuka toi on? Toi on joku lentävä homo. No voinko mä nyt vittu juosta? Okei, kokeilla uudestaan. Okei, pelata paranormaalilla. Mikä vittu lentävä homo toi on, kun se pitäis olla Enderman. Se on Letterman. Onpas se ovi. Voit vittu kuolla, minne mä juoksen. Mä menettiin se paikan, missä näkee Frankenstein. Jos se kusippä tulee mun eteen, niin mä ammun sen, paitsi että ei osaa. Perässä. Missä se nyt elää? Nyt on taas joku vitu portti. Eiks mä... Mitä? Siis pitäis vittua. Mä huomasin Aksel, että se loikaa. Nyt on taas kävelee sille portille vai mitä? Vittu täällä on paska kuulta, täällä se just 100 metriä pidempään. Onko tässä kuullut semmosessa kuin Cooperi? Ei Feedman Frankenstein ei mene. Somebody saw you at the station. I can't missä minä olen nyt? Siis hä? Oletko kertoa mulle mikä tää huone on? I can't take it. What you do? Everybody Alice Cooperia laulanut. Siis, en mä siis osaa laulaa, mut siis... Mikä toi äskeinen huone? Siellä ei ollut vittu vessaa. Kato, tää ovi aukeaa molemmille puolille. Siinä on jännät sairaalat. Se on sairaala ovi. Forever. Ei tää edes oo mitään. Mä oon pelannut tän niin monta kertaa. Mä tiedän, että täällä ei oo mitään, missä mä juoksen tänne. Mä näytäis mitä syytä. Ei antaa jotain. Jee! Nyt se tulee mun portaita vastaan, juostaan sen luo. Missä sä olet? Juostaan pakoon. Missä vitussa se nyt luulee olevan? Hei vittu! Taasko se heti uute... Saamme vetää sitä turpaa ihan oikeesti, mua alkaa vituttaa tällainen. Mä eksyn tätä menoa tänne. Vittu, viet mut vielä kerrankin johonkin, niin mä ammun sun. Vedä saa turpaa seuraavan kerran. Jos on näin taskulampulla. Muistan kun mä pelasin viimeistä silloin kun mä viimeksi pelasin. En mä pelännyt, mä olin vaan juonut niin mekistä. Ei mä olin juonut monsteria mekiksi. Niin mä pelasin, mä olin muutakin niin pääsin, mä pelasin. Mä en nähnyt sitä kertaakaan. Sitten kun mä näin sen, mä kävelin. Mitä vittua, mistä toi nyt ilmestyi? Häh? Tää on paskapeli. Mä en nähnyt tota homoa missään välissä. Sitten kun mä nyt mä näen sen. Mitä vaihtoehtoja tässä on gamer? Mä haluan siirtelemään joka vitun paikkaa. Minkä vaikastus mä nyt otin?
Niin, eli mikä vaikeustus tää on? Mitä vittua, missä mä nyt tajaan? Miksi? Kuolin. Ei se 6 vaan siiris mut äsken. Eikä mä käytännössä kuollu äsken mihinkään. Eli tätä peliä ei voi kustaa, eli mulla on nyt siis 3 lappua. Joku 1/10. Tuolla on... Mulla on pattereita täältä. Periaatteessa paskas mulla on patterit. Ja voiko tästä hyppää alas niinku paskan? Jee! You fell to death. Ja kohta mä herään puskasta. Mä herään kohta. Miksi se nyt pelastanut mua? Nyt mä pelaan game. Tyhmä peli. En mä tiedä, Graven Manor oli niin paskapeli kuin vaan voi olla. Siis se oli niin epi, kun sä käännyt eteenpäin, katot taakse, sä näet, että se on niinku siinä konttaamassa. Sä käännyt taas eteenpäin, katot taakse, niin sit se onkin pystyssä kävelevässä. Se on semmonen tyhmä nukke, joka jos se niinku liikkuu. Se on tyhmä peli, se on tyhmää. Mut miksi tää sanot, mitä jos mä heräisin metsässä? Ja mä en tietäis missä mä oon. Mä oon varmaan meidän mä oon todennäköisesti, se on niinku normaalisti suomalainen. Mä oon varmaan todennäköisesti naapurin takapihalla. Ja koska Suomessa on metsä joka paikassa. Ja se on nyt ymmärrettävä, että sä tiedät missä sä oot, kun sä oot juurnut taas Suomen jälkeen. En mä näyt. Mä haluan katsoa Frankensteinin ilmaiseksi. Tyhmä puu. Se päästä mua kulkeen. Laitaisko Slenderin? Mä en tykkää siitäkään, se on hyvä paska. Ei kyllä oo hyviä pelejä. Amnesia. Molemmat Amnesiat on noin niin hyviä. En mä pelkää edelleenkään. Mä pelästy peleissä. Mikä vitu Last of Us? Se oli hyvä peli kyllä. Se oli hyvä peli. Se oli oikeesti. Se oli paras. Voi kusipää huora. Mene vittuun. Ihan oikeesti. Vasta vittuun. Pitääkö sua vetää turpaa, et sä lähteä? En uskalla katsoa taakse. Katoi jo. Haista vittu. Noniin. Vituttaako nyt kun tee mitään. Et sä pysty tappamaan. Juokse vittu läsken. Noniin. Lähtis pois. Pelottaako pikku munan päällä? Noniin. Noniin. Oli hyvin pelottava peli. Mistä vitusta sä nyt luulet hyökkäämässä? Häh? Onko jotain asiaa? Niin, että niin. Outlast on kans seksiä. Niin mut salamia. Se on salamoita. Et sä voi sanoa salamoita. Ui vittu pattereita. Ja vois lyödä veitsellä tuohon patteriin, niin se olisi tulta. Mut se ovi ja aukes on lukos. Mä en oo koskaan löytänyt avaa, mä oon vaan pyörinyt tätä vittu paskaa ympärillä. Kato tästä. En mä tiedä, se on varmaan jossain täällä. Ei, mä aina välillä löydän se avaimen, se löytyy jostain, kun sit mä oon kuollut. Nää kasvit on ihan outoja. Mistä päin maapalloa? Vasta vittu nyt ihan oikeesti, lopetat mun kiusaamisen. Mä en tykkää pedofiilista. Niin. Niin kus minun maaltani. Vittu mä oisin jäänyt sinne autoa kyllä nukkumaan oikeesti. Laittanut vaan auto-ovet lukkoon ja nukkumaan rauhassa. Voi vittu kusipää, et sä uskalla tulla! No vittu sähän juoksee kun läski. Nössö. Hei! No, miksi teillä on jotkut vitu paskat lonkerot niinku jollain?
läskillä kettohuoralla. Mä varmaan vaan valvoin sitä koko yön yhdessä paikassa, jos mä näkisin jonkun, joka tulee. Mikä tässä sitä turpaa. Kuka se lähtee vaeltamaan ihan random metsään, jos ei tiedä missä se on. Venäisin tos aamu. Miksi täällä on sähkövalo, jos täällä ei ookin? Mikä vitun luonnonpuisto tää luulee olevansa? No niin, tää on paskassa kunnossa. Kaikki on lukossa. Kaikki on lukossa. En ole, mä olin täällä viimeksi. Hankkikaa mulle raraa. Mä luulen, että se metsikö, missä löytää Frankensteinia. Se TV, missä on Frankenstein. Oot sä löytänyt sen TV ite? No. Onko siellä joku? Ei ole. Se ääni. Olisiko se täällä on se TV? Ei. Eiku oisko se sittenkin? Missä se nyt luulee elävänsä? Häh? Olet se olevassa hengistä tai jotain? No et ole. Se on mielikuvitus paskaa. Ei se on täällä lähellä se TV. Tää vois asua tossa. Mene nyt vittuun ihan oikeesti. Miks tää näkee tollaset TV tulee nyt mun esiin. Häh? Mitäs tuo tarkoittaa? Osuus nää salamat maahan. Hihi. Jakas lukee. Do not cross. Nobody can cross it. But bus can swim. Yesterday the bus can swim. Bus can swim. Yeah. Everybody. What the fuck? A bunker. Miksi tässä on what the fuck? Miksi tää kiror? What the fuck, dude? I didn't mean any fucking thing, nigga. Yeah, fuck you. I didn't mean any fucking thing, bitch. Let me go. Yo, yes I am Jamaican, from Jamaica, bro. Ja nyt mitä vittua, miksi tää vittu tärissä thing? Mä puhun vähän niinku englantia, sillä niinku jamaikalaiset, venäläiset ja... Mä puhun ruotsin, mutta Intia, Venäjä ja... Niinku se aksentti, niinku se on oikeesti niinku Intia, Venäjä. Voi vittu se... Kuulitteko se sheivaa se Slenderi? Mä heitin tää saman läpä silloin 10 vuotta sitten. Ja sit mä heitin tää saman läpä 2 vuotta sitten. Kun mä kuulin se, kyllähän mä sanoin se sama, että Slenderi sheivailee. Eiku mä olin Anttilassa. Pelasin tätä Anttilassa. Kato se lonkerohuora ei osannut tulla tänne. Liero lonkero. Eiku tälle kanavalle... Joo, nää kaikki videot on pyhiä. Mä rupeen luomaan vaan tälle uudelle kanavalle, minkä nimeä mä vielä tiedän, että keksin tässä. Huomaat, mulla on 3 lappua. Vai 2? 3han. Mun pitää enää löytää 7. Sitten just mökistä löytyy. Ei se mökki, missä mä kävin vastoin. Onks nää pilvet näyttää pilviltä? Mene nyt vittuilemassa. Hei, missä se kusipää elää? Mä en näe sitä. No ei vittu ole. Mä ois nähnyt sitä. Ihan sama, sit mä lyhän sitä.
Niin mäkin muistan, että täällä välillä oli jotain lentäviä, mutta... No niin vittu. Tule! Tule vitu kusipää. Nössö. Juoksis nyt. En kato sun, sä et voi tappaa. Vituttaako? Niin muakin vituttais. No niin, tule nyt. Joo! Enpäs katso. Vituttaako? No niin. Vitu auto paska. Vittu se on tyhjä. Nyt sit pettyä lähti kotiin. Oliks tässä kasvimaa se Frankenstein? Nyt on.